Tässä videossa Stadiliigan mitalipelit. Tuutte näkemään 2 eri mitalipeliä NHC Espoon 1- ja 2-joukkueesta. Aloitetaan pronssipelillä Stadiliigan 5. Välissä on treeneistä parhaita paloja ja video huipentuu Stadiliiga 3 finaaliin, joka oli tunteiden vuoristorata. Tervetuloa! Aloitetaan NHC All Starsin Stadiliigan 5 pronssipelillä. Aivan muuten masentava lause, mutta joo. Mä ajattelin, että jengi on vähän raskaalla jalalla tänään, niin mä luulen, että tulee hikinen ilta. Mä käytän tän vähän niinku tämmösenä viimeisenä warm-upina siihen Stadiliiga 3 finaaliin sit lauantaina. Nyt on siis keskiviikko. Olisi kivempi lopettaa pronssiin kuin nelossia. No niin, ettei vaan ihan harmitus päälle. No niin, 1, 2, Hieno motivaatio siltä, tää oli hyvä. Come on, häkkejä tänään. on metallia on tänään. No niin. Oho, mikä mailapeli. Olipa huono. 6,5 minuuttia pelattu, mä en saanut yhtään vetoa. Pronssipelin aloitus oli todella hämmentävä. Me ei todellakaan tultu laiskalla jalalla, niin kuin vaikutti ennen peliä. Olin maalilla siis todella työtön ekaan erään. Se ei kyllä kauan kestänyt, näette vähän myöhemmin. Tää meni siihen, että 10 minuutin kohdalla mun piti pelaajilta jo pyytää kutia. Antakaa tulla veto, jos tulee tohon. Ai! Hienoa äijät, come on. Erän lopulla me tehtiin ensimmäinen maali. Ja hetkonen, onko veto tulossa? Eka torjunta. Semmonen erä, varmaan 10 vetoa ohi. Tuliko 1 vai 2 maalia? Joo, siinä oli koko eka erä. Itellä oli tässä vaiheessa 2 torjuntaa. 2. Ja Stadiliigassa on siis 15 minuutin erät, jos ette ole ennen näitä seurannut. Siinä kävi itellä tuuri, jäi aika mehukas ripari tohon keskelle, mutta tuomari ehti viheltää pilliä. Nyt päästiin alivoiman makuun. Se on sulla. Joo. Häh? On. Ei noin. Toinen puoli! AV tapettu, rupeshan niitä torjuntoja tulee ja päästiin myös 2-0 johtoon. Vittu. Pitää olla terävämpi noissa. Ne on ihan herä. Muuten, jos joku ihmettelee, miksi et ole nähnyt semifinaalia, minkä siis NHC All Stars hävis, niin mä en ollut siinä pelaamassa. Olisiko jätkät hävinnyt sen tyyli 7-4, mutta nyt pronssipeli näyttää hyvältä, koska tehdään meidän 3. ja heti perään 4. maali. 4-0. Näyttää aika hyvältä. Tässä vaiheessa näyttää vähän liiankin hyvältä ja niin se näyttikin. Noin pitää jäädä. Turhaa päästään riparin nosta. Hyvä. Taas ihan huono ripari. Kyllä rällään pitäisi jäädä oikeesti noin. Tai sitten tuli aika lähellä mun kehoa. Pitäis varmaan ottaa rintaa vaan turhaa rälläällä tohon noin. Vittu! Miten noi ei jää saa? Takis vaan! Meidän vastustaja Torpedo rupesi laittamaan lisää puita uuniin ja nyt rupesi tulee hiki, niin kuin mä vähän ehkä ajattelin, että tulee ennen peliä jo. Tää oli siis aivan älytön mylly. Me pyörittiin vajaa 2 minuuttia omissa ja vaikka torjuntoja ei tullut kuin muutama, on tuolla aika rankka liikkuu messissä tälleen Stadiliiga-kuntoisena. Oi vittu valta. Voit vaan. Mä olisin kyllä vähän näitä haltuun. Jotenkin pomppii joka kiekko, mutta se on pääasia, että jää. Vastustajat rupes hermostua jo toisilleen. Jos se loman näpytti. Vielä erän viimeinen tilanne, jonka kestin hyvin. Tähän erää itelle 11 torjuntaa ja jälkieditis voi sanoa, että 0 peli on tähtäimessä, mutta tuleeko se? En halua jinksaa sitä, kaikki tietää mitä mä ajattelen, mutta kauden ensimmäinen X on tulossa. Vihu oli toista mieltä, koska nyt rupesi sellainen kiekkosade tulee, että terve. Otettiin heti jäähyjä, parikin kappaletta 3. erän alkuun ja maalissa oli kestämistä. Maljes!
Joo. Jumalauta, kyllä se meni. Takis! Mun liikkeestä saattaa jo huomaa, että viimeiseen 10 minuuttiin, kun on oikeesti tullut kaikki pelin laukaukset, niin rupeaa jo vähän väsyttää ja lopulta. Vittu. No. Sinne se meni. Vähän ylipelasi. Tiedätkö vielä rysseli vielä sinne kulmaan, mutta jätin etuseen perään. Oli kyllä aika hyvä. Meidän pakiston tukipilari Hermans vetää kaveri aivan levyyksi tonne kulmaa ja vihu alkaa turhautua. Mä pitäis jengi kyllä rauhoittua. Ihan käsittämätöntä kyllä, että tosta ei tullut boksia. Stadiliigassa on siis taklaukset kielletty. Samanlaiset säännöt. Vittu ei täällä ole sääntöjä. Ei ollut sattumaa, kun rupesin puhua siitä. No, nyt voi sanoa nollasta. Heti rupesi tulla hirveä kiekkosade. Vielä olisi 7,5 minuuttia jäljellä ja mua testataan edelleen. Ei saa ikinä mennä toi. Se on 100% mun. Ihan 110. Ei varmaan muuta tarvi sanoa. Sitten rupee tunteet kuumenee kentällä. Meidän pelaaja Savukoski tönästään tonne kulmaa. Savukoski vähän hermostuu. Ja tästä jatkotilanteesta mies lentää pihalle tuomarin koskemattomuudesta. Kertokaa kommenteissa, oliko teidän mielestä ulosajo vai ei. Vähän heikosti näkyy ehkä tilanne tuolta mun kamerasta. Viho sai 2, me saatiin 5. No niin, ollaan loppupelistä. Pelataan 4. Mielenkiintoista. Nyt meni peli jännäksi. Kestetäänkö me? Isi vaan saa purka. Tai pitää purka. Vittu. Mitä mä aina kerään? Meni hikiseksi. Hyviä blokkeja, saatit joku 4 tänä. Joo. Mitäs meni mailla paskas? Ai sul meni? Joo. No mut hei. Sä voit kiittää. Seurauksia. Hei, joku blokasta olisi voinut mennä maaliin peli, jos 4-4. Hei. Se oli se arvosta. Oot mulla velkaa parista Ai. Hieno tyhjä maa. Hyvä puoli. On se nyt kivempi voittaa tommonen vähän tiukempi. Anna. Mikä pelle? Vetää 5 sekkaa kellos lämärissä. Niin oli kyllä vähän. Ei mitään. Pronssimitalit kaulassa. Aivan uskomatonta. Kiitos paljon. Hyvin selviä selkeä. Kiitos. Pronssimitalit kaulassa. Joo, melkoinen peli kyllä. Tuli eka erää 1 veto ja sit tuli vähän enemmän, varsinkin kolmannes ja tehtiin vielä jännäksi. Mut joo, huomenna treenit torstai. Mä ajattelin nekin laittaa tähän samaan videoon sitten ja sit joo, lauantain tosiaan vielä sitten Stadiliiga 3 finaali vähän päivä. Täällä on kato kameran kuvannut vieläkin päällä. Hei, mä voin tähän väliin näyttää mun kamera. Tämä ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta mä just ostin uuden. Mä voin näyttää tätä. Tää on DJI Action 5 Pro kamera. Mun GoPros kesti akku vain jonkun tunnin, puolitoista. Aina vähän sammuu niinku kesken, niin mä katsoin, että DJI:ssä on parempi akku ja niin on ollut. Nyt ihan pari kertaa vasta käyttänyt. Mä saan tähän mun mikinkin suoraan kiinni, ei tarvitse editis suoraan laittaa, kun tääkin on DJI mikki. Mä tiedän, että joitain kiinnostaa nämä hommat. Sitten mä ostin tämmösen Small Rigin tupla-imukupit. Mulla oli se GoPro tosiaan ennen ja se GoPro on normistock imukuppi. Tippui koko aika, mutta tää on nyt pysynyt ja tässä kestää akku pitkään, niin jeesi kyllä näitä mun IRL-kuvauksia tosi paljon. Come on! Ennen finaalia meillä oli vielä 1 treenit, tässä jäiden parhaat palat. Oli oikeasti yksi parhaista jäistä itselle tänä kautena. Vaarallisia tilanteita tulee sen verran usein näillä jäillä, että yleensä ei ihan näin hyvin tartu. Yksi juttu mihin mä nyt on niinku... Mä oon koko kauden kiinnittänyt huomioon, että varsinkin nyt jotenkin viime peleissä taas.
Niin on se, kun mä pudotan polvilleen, niin mulla putoaa hanskat saman liikaa. Eli samaan aikaan kun mä menen polvilleen, jos joku vetää ylös, niin todennäköisesti saa maali, jos on hyvä veto. Pare! Lähelläkö? Sarja! Aika laiska rakkuri. Aika paska. No sekin oli jo. Laiska ja paska. Se on yleensä hyvä kombo. Oho! Sanotaan näin, että siinä oli varmaan oikeasti 15 senttiä, mistä se kiekko olisi voinut mennä. Jos se sieltä menee, niin kyllä propsit hyökkääjälle. Vittu. Siinä ei ole kyllä paljon tehtävissä. Saatana ei tule. Kiitos. Tänään hyvä peli ja kannu koti. Haluatteko te näkyy video? Aro, täällä on tullut kannattajia. Finaali huuma. On kova. Siitä pari lämpökutia ja peliä. Tryhardsilla ennen finaalia 18 voittoa, 0 häviöä tällä kaudella. Onnistuuko voittamaton kausi? Kauden viimeinen. Nyt pelataan vittu lätkää. Pelataan vittu lujaa lätkää ja lyhyit vaihtoja. Laitetaan vittu nyt tänään kaikki peliin ja pidempi ilma sitten. Laitetaan kolmannen. Hei! Meillä on kakkosveskakin tänään, jos ei suorita, niin tulee vaihtoja. Finaalissa meillä on vastas Filo. Runkosarjassa pelasi heitä vastaan yhden pelin, joka me voitettiin 11-3, mutta silloinkin heillä oli 40 vetoa, niin pitää totta kai olla hereillä. Tullaan heti isolla sykkeellä peliin ja ei oo 1-0 kaukana. Kauden iso yleisö. On maalin takana vähän jengiä. Niin kuuluukin. Vastustajan eka tilanne, heti 2-1. Se on meidän. Vastas! Käleitä, siellä tila! Tuomarin linja oli erittäin kyseenalainen tämän koko finaalin. Mä tiedän jo nyt, että näistä vihellyksistä tulee hyvää pöhinää kommentteihin. Mä tuun näyttää teille nämä kaikki, mutta me päästiin tästä tilanteesta ensimmäiselle YVlle. Siis kyllä tästä. Niin kuin sanoin, Stadinliigassa ei saa taklata, mutta ei herranjumala. Joka tapauksessa otettiin boksi heti takaisin, jonka jälkeen tulee pahoja tilanteita. Vähän paha tuli maskin takaa. Vittu!
Tuntui pelitilanteessa, että tälle ei voinut mitään, mutta uusinnasta kun katsoo, niin meillä ajaa pakki ensimmäisen syötön jälkeen kiekolliseen kiinni. Tässä vaiheessa olisi itse pitänyt jo älytä, ettei tosta liian hyvää vetoa saa ja liikkuu valmiiksi takikselle. Mutta tällä kertaa näin ja me ollaan perässä 1-0. Seuraavaksi lisää YVt meille, mutta ollaan kuitenkin meidän päässä ja... Nyt meinas livahtaa. Mä sanoin treeneissä tästä, että mulla putoo välillä kädet liikaa, kun menen jäihin. Tästä pitäis päästä eroon. Lisää tulee. Siinä oli hyvä koppi ja arvatkaa mitä. Jälleen ylivoima meille. Nyt vois YV tehdä. Meillä on ollut aika monta. Ja siitä vielä lisää YVtä meille. Mun on pakko heittää Tamminen tähän väliin, vaikka tää on enemmän nyt meidän puolella. 2 loistavaa joukkuetta, 1 maalin kiekkopeli. Anna niiden pelaajien ratkaista. Tossakin 3 perättäysjäähyä, joista kaikki, ei 1, ei 2 ja 3, vaan kaikki 3 oli kyseenalaisia. Meidän YV on kuitenkin ollut surkeeta, ja mitä täällä tapahtuu? 5-3 kaveri läpi. Vittu! Ai, kaveri ajautui vähän pieneen. Aattelin kyllä, että tää olisi pitänyt jäädä, mut propsit numero 64 veti täydellisesti riman alle. Me ollaan pahassa tilanteessa. Vastustaja puolustanut tiiviisti ja kaverin veskari ottaa kyllä kaikki kiinni tällä hetkellä. Ensimmäinen erä oli siinä. Mulle 8 torjuntaa, Vihulle 15. Vähän hankala erä kyllä. Joo, siis ei sulle tullut yhtään helppoja. Kaikki on tommosia pahoja. Yksin läpi tilanteita. Mut se on oikeesti usein täällä jengissä toi sama. Joo. Se on tosi sun pääsisät, kun ei tuu vetoa, jos kun tulee, eli se on vähän tommonen. Niin. Joo, hoideta. Kyllä tää on meidän peli. Oo, meillä on paikkaa niin paljon. Kyllä me hallitaan, mut ei olla rankastu. Ja kaiken rehellisyyden nimissä Fila voittaa myös maalivahtipelissä tällä hetkellä. Nyt pitää itse tsempata ja päästä finaalin tasolle. 0-3 tilannetta ei ainakaan salli tähän kohtaan. Siellä on vastustajan mailla korkealla ja jälleen me päästään YVlle, jos tällä kertaa tehtäis. Heti YVn alkuun Fila laittaa purkukiekkoa, avataan peli tosi nätisti meidän omalta alueelta lähtien ja se palkitaan. Come on! Tärkeä maali. Todella tärkeä maali ja me ollaan pelissä mukana. Rauha! Nyt me sekoillaan omissa ja tosta tilanteesta meille jäähy. Nyt päästään näkemään vastustajan ylivoimaa. Ei jumalauta. No niin, Miettiselle terkkuja. 5-3 AV ja tässä vaiheessa propsit Filan ylivoimalle. Selkeästi parasta ylivoimaa, mitä vastaan ainakin mä oon pelannut tällä kaudella. Aivan jäätävällä maltilla kaverit pelaa ja malttaa jakaa vielä toiseen aaltoon ja sieltä vielä takaskin. Oli vähän helisemästä tuolla pöntöllä. Hei, mennyt siitä. Hei, jumalauta! Nyt! Sieltä se tulee! No hei, jos sä nostat puikkoriin päähän! Hei, älä nyt jaksa. Siinä! Hakee kyllä hyvin tuon takalistuja. Vielä kestetään. Tässä esimerkki, mitä pelaajat älkää ikinä tehkö veskarille. Joo, meidän pelaajasait on blokattua mailalla vähän tuurilla, mutta mikä järki on tässä tilanteessa tulla maalivahdin maskiin? Antakaa nämä vedot veskarille, jos te ootte noin lähellä maalivahtia. Siis tässä Maija Kangas, eli meidän 28 periaatteessa tekee päätöksen, että se ottaa ton vedon todennäköisemmin kiinni kuin minä. Ja Respect otti kiinni, niin kuin tossa tilanteessa oli pakko, koska enhän mä enää nähnyt mitään tossa, kun veto lähti. Ai, come on! Iso. Todella iso. Come on. Tiukkaa on. Vastustaja ajaa saman tien luukulle ja onneksi numero 36 vetää tosta ohi. Toi vastustajan numero 64 oli muuten liukas, teki sen kaverin toisen maalin ja koko aika pahan teossa. Seuraavaksi mua testataan vanha-aikaisella. Siinä on messissä ja jatkotilanteestakin peitän hyvin. Seuraavaksi joudutaan taas alivoimalle tästä tilanteesta. Jalois!
No niin, 5-3 AV tähän paikkaan. Taitaa olla kuuluisia hyvitysvihellyksiä. Ei se auta, pitää kestää. Mä olin ihan mukana, saatana. Rupee mullakin keittää. Ei, mut siis vastustaja liikuttaa kiekkoa paljon ja tiesin tos ekan poikkarin jälkeen, että vielä tulee luukulle. Mä turhaan pudota mahalleni. Jos mä olisin vaan pienellä maltilla ottanut tosta normiperhosen alas, niin tuskin menis noin läheltä. Mutta turha kitistä. Vähän hajus paketti, tiesin täsmälleen mitä tulla. Olihan se vaikee. Juti jatkaa tästä. Ja ruvetaan menee omia eteenpäin ja sitten mennään eteenpäin. Se on meidän. Pois! Terkut Miettiselle taas. En tiedä mikä tää avaus oli, mut nyt oli kauden tärkeimmät seivit iteltä. Enää ei salli Filaa taas 2 johtoon. Erän loppuunkin oli vielä tekemistä. Erätauolle mennään Filan 3-2 johossa. Mut siis täällä on ihan älyttömän tiukka linja, vittu, saa tehdä yhtään mitään. Ei mitään järkeä. Come on äijät, hoidetaan! Itelle 18 torjuntaa tähän erään. Täytyy sanoa, että toimitsijat laittoi ehkä pari ekstraakin, mutta tulihan tuolla hiki. 3. erä starttii, veto vähän huonommasta kulmasta ja nää pitää olla rutiiniseivejä, niin kuin olikin. Mä en oo näyttänyt kauheasti mitä toisessa päässä on tapahtunut, niin tässä on loistava esimerkki, mitä tää käytännössä koko aika oli. Filalla oikeasti oli koko peli viisukkoa tossa maali eessä. Meillä on hyvä kiekkokontrolli, mutta vähän huonoista kulmista, suuri osa vedoista ja Filan maalivahti oli kanssa loistava. Se on meidän. Ei herran jumala, taas huono avaus meiltä. Ja kädellä toi kiekko hipas mua. Taisi olla just tarpeeksi, että meni ohi. Seuraavaksi me päästään taas ylivoimalle, joka ei ole meillä ollut vahvaa. Nyt olisi aika. Come on! Iso! Seuraavan maalin merkitystä ei voi korostaa liikaa. Sellainen 6 minuuttia kellossa, peli tasan. Hyvä seivi iteltä, jonka jälkeen tästä tilanteesta Filalle boksi. Saatiin yksi tosi vaarallinen tontti YV:llä, ei tehty. Ja sit Pirkka Granlund, numero 64, iskee taas. YV:llä ei tehty, 2 minuuttia kellossa, pari paikkaa vielä molemmille. Pois eestä! Kyllä se on niin, että jatkoajalle mennään. Hei, vitu hyvät blokkautta vetoi, mutta jos tulee vähän kauempaa, niin mieluummin sille, että mä näen sen. Sitten mitä lähemmäs tulee, niin sit vaan eteen. Jatkoaika pelataan 5 minuuttia 3v3, maalista poikki totta kai. Jos ei tuu maalia, rankkari. Fila pelasi todella fiksusti tätä 3v3, voittivat ekan aloituksen, jonka jälkeen piti kiekkoa rauhassa ennen kuin pääsi hyökkäysalueelle. Ei kai vaan. Maali ees! Ota vaan. Rauha, maltti! Saatiin ekaa kertaa kiekko ja Nuutti Vihtilä halusi ratkaista tämän pelin. Itse kyseenalaista vähän Nuutin ratkaisua tässä. Kiekkokontrolli on niin tärkeä 3v3, mutta Nuutti itse asiassa sanoikin mulle pelin jälkeen, että hänellä oli fiilis, että häviö tulee, jos ei nyt tehdä. Ja halusi ottaa omiin näppysiin hommat, joten pelimiehenä arvostan ideaa. Maltti kiekon kanssa! Toinen puoli! Onneksi ei tullut maalille, oli sen verran ukkoa eessä. Loistava haasto Kokolta ja saadaan ylivoimaa. Onhan se pakko olla. Saadaan heti älytön tontti, mutta vielä älyttömämpi torjunta vastustajan maalivahilta. Voiko Fila kestää? Nyt
Eki Tammenpää, illan yksi ehdottomasti isoimpia hahmoja. Jumalauta Spagatissa moni koppei, niin miltä nyt tuntuu? Stadiliiga pysti siinä. No, tähän tuntuu paremmalta kuin Stanley Cup olisi tuntunut, ihan älytön peli. Oli voittamaton runkosarja, meitä vähän haastettiin tänään, mutta näin se kuuluu, tää kuuluu asiaan. Kivempi voittaa näin. Tää painaa muuten enemmän kuin Stanley Cup kanssa. Helposti. Loistavaa! Tää jaetaan 2 ihmiselle, koska jatkoaika maali Burski, mut hei, ilman Ekiä, niin ei me vittu oltais tässä näin. 19-0 rekordi. Ei hävitty yhtäkään matsia. Ois voinut tilaa lippikset jo ekan pelin jälkeen. Kiitos jätkät kaudesta. Kiitos. Ei mulla ole mitään muuta sanottavaa kuin torilla tavataan!